Hei, iloinen moikka! Mun nimi on Harri Kankare ja tänään mä haluan vlogata teille jotain itseohjautuvuudesta. Kiva, kun oot messissä mukana. Ja tiedoksi sulle vielä sellainen asia, että tämän mun vlogin lopussa on kysymyksiä. Ja sit me tullaan tiimeihin, Teamsien kautta ja keskustellaan niistä yhdessä. Ja sit meillä on mahtava parviäly meidän keskuudessamme. Ja tämän mä oon jo kokenut, että mulla on viisaita koutsaajia aina näissä ryhmissä. Ja mun eka kysymys on se, että miksi me tarvitaan itseohjautuvuutta. Ja mun aika tiukka vastaus on se, että tulevaisuuden tutkijat ovat ennustaneet, että 20 seuraavan vuoden sisällä yhteiskunta pyörii itseohjautuvuuden ja itseorganisoitumisen kautta. Eli siten tämä on todella tärkeä aihe. Ja miksi tämä on myös tärkeä aihe on se, että kun paljon teen työtä johtajien kanssa, niin mä näen, että tavallaan johtajien työpaineet, aikapaineet on tämmöinen nouseva käyrä, tai suora oikeastaan. Ja tavallaan mä näen, että tämän suoran jyrkkyyden lisääminen on kestämätön ratkaisu. Me tarvitaan muutoksia rakenteisiin, jotta johtaminen olisi sitä, mitä johtamisen kuuluu olla. Ja sitten kolmas ja myös neljäs näkökulma itseohjautuvuuteen on se, että meidän näkökulma on se asiakkaan, asukkaan tai potilaan näkökulma, jotta me voidaan antaa hyvää hoitoa, ohjausta, niin meidän täytyy olla siellä operationaalisella tasolla tiimejä, jotka palaa sille asialle, jotka kukoistaa ja jotka tavallaan tekee sitä työtä siten, että antaessaan he itse myös rakentaa omaa sisäistä motivaatiota. Ja se taas on paras keino sille, että meidän tiimiläiset voivat hyvin ja jaksaa tätä työtä. No, itseohjautuvuudesta, mistä siinä on kysymys, niin mä jo mainitsinkin, siinä on kysymys sisäisen motivaation löytämisestä. Ja nytten tähän piirtyy tähän mun screenille tämä Desin ja Ryanin, jotka ovat itseohjautuvuuden guruja 70-luvulta. Ja Suomessa on tutkinut Karolina Jarenko Filosofian Akatemiasta, Frank Martela näitä asioita. Mutta tämä motivaatioliukuma, joka tulee tähän, niin sä näet, että sieltä lähtee ulkoisesta motivaatiosta pakotettuun, sitten tulee tunnistettuun, integroituun ja lopulta sisäiseen motivaatioon. Ja se sisäinen motivaatio on meidän päämäärä johtamisen kautta. Ja mitä siinä sisäisessä motivaatiossa tapahtuu? Niin siinä tapahtuu se, että yksilö kokee autonomiaa, hän kokee kutsua siihen, mitä hän tekee, ja hänen vahvuudet on käytössä. Toinen asia se, siinä rinnalla kulkee kyvykkyys, eli oppiminen, ihmisenä kasvu aina paremmaksi. Ja on sanottukin, että autonomia ei riitä, jollei meillä on hyvää oppimisstrategiaa siinä rinnalla. Ja sitten kolmas on se, että sisäinen motivaatio synnyttää yhteyttä. Ja että me ollaan suhteessa toinen toisiimme. Ja suhteessa me vaan kasvetaan ja suhde auttaa myös meitä kukoistamaan. Ja neljäs asia suomalaisten tutkimusten kautta Frank Martelan on se, että sisäisen motivaation neljäs tavallaan semmoinen nuolen kärki on se, että kun me teemme hyvää niin, ja annamme ja luomme merkityksiä toisille, niin tavallaan me itse voimaannumme ja valtaistumme. Aika mielenkiintoista, eikö totta? No, johtajana, niin miten tämä itseohjautuvuus muuttaa sun johtamista? Ja nyt tähän screenille piirtyy tämä Filosofian Akatemian piirtämä jana, miten sä asemoit itsesi johtajana, ykkösestä vitoseen. Ja kun sä katsot sitä ykköstä, niin siellä lukee näin, että muita arvostava johtaja, ja sitten siellä lukee, joka antaa heidän tehdä päätöksiä. Mitä ihmettä, eikö tämmöinen johtaja meidän pitänyt olla? Mutta ei. Vaan kun sä katsot sitä janaa eteenpäin ja näet vitosen, niin siellä on tämmöinen fasilitoiva johtaja, joka itse asiassa on siellä tiimin ulkopuolella ja se tiimi keskenään vuorovaikuttaa, tekee päätöksiä, innostuu, kasvaa, vahvistuu, voimaantuu ja valtaistuu. Ja miten mä voisin vielä kuvata tätä sillä tavalla, että ennen johtaja oli vähän niin kuin siellä tiimin keskellä ja tiimiläiset vuorovaikutti, mutta aika paljon meni johtajan kautta. Nyt johtajan tiimin ulkopuolella ja ne vuorovaikutussuhteet on siellä tiimin sisällä. He johtaa itse itseään sitä omien vahvuuksien ja kasvun kautta. Tosi mielenkiintoista. No,
Tässä mä oon miettinyt, mitkä on ne askeleet itseohjautuvuuteen. Et mä oon jo tässä tehnyt paljon työtä sen asian kanssa ja on itse ollut koutsauksessa ja yrittänyt kehittyä itse. Niin nämä on siis mun näkemiä askeleita. Ja ensimmäinen, mikä tiimin kannattaa olla, on semmoinen, että tiimi tekee idea- ja wish-listan. Mitä se tiimi toivoo monelta asialta, mikä liittyy sen tiimin toimintaan. Ja tavallaan se on osa kokeilukulttuuria, että me lähdetään spontaanisti luomaan ideoita, miten me voitaisiin olla parempia ja miten me voitaisiin paremmin. Ja se on mielenkiintoista, miten älykkäitä meidän tiimit on. Niillä on todella paljon annettavaa, kunhan me vaan kysytään sitä. Ja mitä näille ideoilla tehdään, niin mä neuvon sitten, kun me tullaan yhteen. Toinen asia on arvo- ja päämääräkeskustelu. Ja mä oon monesti kuullut sen, että meidän tiimi on itseohjautuva. Mutta itseohjautuva ei ole se tiimi, joka tekee itsensä hyödyksi asioita. Eli tavallaan itseohjautuva tiimi on nimenomaan selvillä suunnasta ja päämäärästä. Ja silloin meidän täytyy käydä älyttömän isoa arvo- ja päämääräkeskustelua. Mutta mä oon tämänkin huomannut, että siellä tiimeissä, missä sitä käydään, niin ne jotenkin alkaa kukoistamaan ja niistä tulee niin filosofisempia oikealla tavalla niistä tiimeistä. Niin henkisesti ne on niin tavallaan syvemmällä. Kolmas asia voisi olla roolitukset. Ja tavallaan mä oon kysynytkin, että millaisia rooleja tiimeissä on, voisi olla. Ja siellä on niitä perinteisiä rooleja, vaikka kuinka monta. Mutta sitten voisi olla jotain uusia rooleja, onnellisuusvastaava tai ratkaisukeskeinen koutsi tai mitä ikinä. Mutta ei niin, niin kuin ennen vanhaan. Että kun jolla oli rooli tai tehtäväkuva, niin se teki sitten ne hommat ja vastasi kaikesta. Vaan se tiimiläinen on myöskin koutsi siellä tiimin sisällä. Se ei tee itse, vaan se haastaa muita tekemään. Välillä jopa stalkkaa, mutta ensisijaisesti sparraa, rohkaisee. Että tavallaan tämä asia että tulisi niin kuin esille siellä tiimissä. Ja tämä on mielenkiintoinen juttu. Ja sitten vielä, missä voisit aloittaa, niin aika paljon tutkimukset sanoo, että laitetaan meidän palaverit uusiksi. Niitä ei enää johda tiimivastaava, eikä yksikön johtaja, eikä mikään, mikä sä sitten johtajana oletkaan omassa organisaatiossa, vaan ohjaajat, hoitajat, valmentajat, ketä siellä on siellä sun tiimissä, niin ne alkaa johtaa niitä. Ja ajattele, kun ne alkaa johtaa niitä, niiden täytyy olla selvillä agendasta, mitä siellä tapahtuu. Ja yhtäkkiä, hums, meillä on helikopterinäkökulma, eli johtamisen näkökulma, joka tasolla siinä organisaatiossa, missä tehdään työtä. Mielenkiintoista. Ja kaiken tämän haastaa sun uusi rooli. Ja tässä onkin paljon vaikeuksia, koska itse tiedän esimiehenä, että tavallaan niin kuin se, että mä teen juttuja, saan aikaiseksi ja mua arvostetaan, se tuntuu älyttömän hyvältä. Mutta sun pitää mennä sivuun ja hankki se arvostuksen tavallaan ydin muualta. Ja tämä esimiehen uusi rooli on todella haastava, miten sä siirryt sinne ja mitä sä kysyt siellä. Ja tähänkin mä haluan sitten koutsata sua tässä esimiehen uudessa roolissa. Hyvä. Kiitos, kun olet jaksanut kuunnella tähän asti. Sitten loppukysymykset. Eli mun loppukysymykset on seuraavat. Kysymys 1. Eli jos jostakin syystä sinulla olisi vain 3 kuukautta aikaa johtaa alaisia. Älä pelkää, sulle ei ole tapahtumassa mitään. Tämä on tämmöinen teoreettinen kysymys. Niin 3 kuukautta, niin, ja jonka jälkeen uutta johtajaa ei tulisi. Niin mihin sä kiinnittäisit tiimin vuorovaikutuksessa, toiminnassa, pelisäännöissä huomiota? Eli mikä olisi se kuoppa, kun teidät kaikki johtajat otettaisiin pois, niin se tiimi putoisi, niin mihin sun pitäisi lähteä kohdistamaan valmennusta nyt tällä hetkellä? Toinen kysymys on se, että mitä rooleja sun tiimissä voisi olla? Ja mä vielä toistan, ei perinteisiä, vaan rooleja, jotka lähtee sit valmentamisen näkökulmasta. Mitä sun tiimiläiset, miten ja mitä ne vois valmentaa toinen toisiaan. Ja sitten vielä ehkä 3. kysymys on se, että miten itseohjautuvuus muuttaa sun johtajuutta. Ja me palataan tuonne janalle ja mä tuun kysymään, että missä sinä olet tai sun esimies on tuolla janalla ja miten me jatketaan siitä eteenpäin. Hei, tosi mielenkiintoinen aihe. Kiitos kun kuuntelit. Me nähdään pian. Voi hyvin. Moi moi!